kukaan jäädä palautu. Tää on sitä. No kyllä sitä vois kokeilla. Mä oon halunnut millaiset äänet siitä niin kuin on. Ai niin kuin se oli viimeksi niin huono. Joo, se kyllä jakeli, mutta oli kovin hiljaa. Nyt ei taas sitten näy. No ehkä se on ihan hyvä. Olisiko se 60 saanut? Mm. Joo. Niin, heti on. Kyllä mukavasti tuo heijastus tuossa. Vaihdetaanko puoli? No, mä voin kertoa, että se ei täältä polta ole sen parempi. Jaa. Kyllepä vähän, jos katsotaan ylemmästä ja alemmasta. Ei, se menee niinku huonommaksi vaan. Ei voi mitään. Tuplataan. Kilpi tulee. Ah! Ohi meni. Ei voittoa, tuplaus päättyy. On vähän joo nitkeeni. Ei jos pitänyt tuplata. Jotain. Ei saa tuplata. Nyt se tulee se kilpi. Jää sit. Ei voinut antaa. Miks täällä nyt äänet kovimmalla? Mie hähslään. No. Oho. No jotain sentään. Tätiä sinne. Tätiä. Jotain sen tuli sen. Olisi kyllä voinut tulla se viideskin täti sinne. Mikä vaan se tuli tähän heti? Saaska taas. Mm. Bonusta voisin kyllä haluta nähdä. Oho! Ei mennyt lähelle. Ei nää nyt, kun nää äänet kuuluu, niin ei nekään nyt, ei ne nyt millään tavalla jää oikein mieleen. As if. Joo. Mikähän todennäköisyys siinä on, että toi tulee toi 15 kertaa? Jotain olematonta. Huono loma, mä oon myöhässä itse. Yksikään tuplaus ei ole mennyt vielä oikein. Vaihdetaan vaan peliä. Mikä se olisi se toinen? Jaska kakkosta. Jaska ainakin voisi pelata. No pelataan Jaska. Talismaaniakin on toinen. Se on se kakkossa. Joo, siinä. Moikka! No, onko sitä koetettu saada vähän ihmismäistä? Erinä.
alkuun. Joo, pelataan sen samalla. Kilinät kilisee. 10 ja 7. Taitaa kuule Jaska viedä nyt kaiken. Mm. Ohoi! Kyllähän me mennään. Beba. Nyt niitä paukkuja. Ei. Noni. Uhui. Se on peukku. On, se on peukku. No, anna nyt sitä puolusta. Sitten on viippa lähtee tästä näin. Oi! Otetaan voitot talteen, niin saadaan vielä jatkaa. Nyt on vimppa. Joo. Finito. Lähdemme pois. Joo.